ajattelin tehdä teille niin huoneen esittely, niin aloitellaan. Joo, tossa on minun ovi, niin tossa minun huoneeseen sisään, niin on tommonen ovi, mut ei oo kaunis ovi, näyttää ihan rumalta minun mielestä. Ja tossa on minun hylly, se on aivan sonskunen, pitäisi joskus siivota ja järjestää huonetta. Niin. Ja tuolla lahinko, niin sisällä on niitä juttuja, mutta en esittele. Niin, minun roskis. Niin ja sitten minun vaatekaappi on tossa. Niin, mutta voin näyttää mitä siellä näkyy. On tuommoista vaatteita. Niin, vaatteita. Joo. Joo. Laukut, tossa naulakko ja tapetit ja tossa mun sänky. Niin, ja oho mun puhelinkin näkyy. Niin tommonen lamppu ja tossa mun ikkuna ja sitten tossa mun kassakaappi ja tuolla kello ja tuolla mun radio. Niin sitten tossa on minun matto, siis tilattiin just päivä netistä äiti kanssa ja sitten minulla on liitu seinä, sinne voi piirtää ja sitten minulla on tommoset korit ja kynä. Ja sitten tossa minun ihan ikioma teekkarisen yhden joululahjansa äitiltä. Niin sitten tossa on mun päiväpeitto ja sitten on tommonen lattia. Niin, moikka, nähdään ensi videossa.